Hyvää huomenta päivää. Huomenta. Hei, me Harrin kanssa lähdettiin tekemään teille video, koska nyt alkaa sitten se kuuluisa Black Friday, eli huomennahan se virallisesti, eli torstai yönä puolen yön aikaa. Mutta meillä on niin paljon myös nuoria asiakkaita, jotka menee vielä huomenna kouluun, niin Eumerin Black Friday-tarjoukset pärähtää sitten käyntiin tänään torstaina kello 18.00 niin Eumerin tehtaan myymälän verkkokaupassa. Ja me ollaan nyt, Harri, siellä sitten haluttu kansan iloksi niin tehdä sellaisia kalastuspaketeita, niin mitä esimerkiksi kuhan, ahvenen ja hauen kalastajille on luvassa? No joo, eli sinne on kerätty semmoiset vapakela siimasysteemit, mitä tuossa keikoillakin käytetään. Eli on niinku testattu aika rajusti, että toimii. Ja vieheet tietysti sitä mukaan, että nekin on, niillä on paljon kalastettu ja todettu, että toimii, että on aika semmoinen turvallinen paketti. Eli nämä kalastuspaketit on ajatuksella ja sydämellä tehty, niihin ei ole piilotettu mitään sontaa mukaan, vaan ne on ihan oikeasti semmoisia hyvän mielen tarjouksia. Kaikkia kalastuspaketeita, niitä on noin 10 erilaista, niitä on tehty rajoitettu määrä ja voit hyvällä mielin sen ostaa pelkäämättä tulee mitä sattuu. Kaikista näistä tuotepaketeista, niiden välineistä, niin löytyy esittelyt videot sitten Eumerin YouTubessa. Mutta nyt me halutaan antaa muutama vinkki, kuinka sä voit näitä sitten itselle hankkia. Eli tänään 18.00 tarjoukset aktivoituu meidän verkkokauppaan, niin käy katsomassa jo ennakkoa Eumerin verkkokaupasta, niin sieltä löytyy Black Friday-tarjoukset kansio. Ja sinne tulee sitten, siellä on nyt jo tarjouksia voimassa, mutta myöhemmin tänään tulee sitten 6 aikaan semmonen kuin överitarjoukset kansio, mistä löytyy nämä kalastussetit. Ja voin kertoa, että ne ei jätä ketään kylmäksi. Ja nuoriso pääsee kans niitä ostelemaan, että se vähän ajoitetaan. Ja niin kauan on hei tarjoukset voimassa, kun niitä tavaroita on jäljellä. Ja me pidetään ne auki viikonlopun yli. Jos ne menee aikaisemmin, niin onnea kaikille teille, mutta on nopea. Nämä tarjoukset ei tule toistumaan, eli vähän niin kuin ahven hommissa, niin jos ei vastaisku ole, niin jos et ole hereillä, niin kala jää. Kyllä, näin. Et nyt on kyllä niin kuin hyvää tavaraa tosi huimaa hintaan, että ei tule kyllä pettymyksiä, jos sä tämmöiset hommaa, niin on testattu rajusti. Ja joku miettii, että minkä verran sitä alennusta saa. 50-80%, että kannattaa ottaa hyöty irti ja ei muuta, me toivotellaan kireitä siimaa. Mihin sä, Harri, oot lähdössä? No mä oon tässä lähdössä merelle meritaimenta heittämään asiakkaiden kanssa. Toi aika tuonne rapsakka keli, mutta mikä muuten kiva keli. Kirkas sää eikä kyllä tuule, niin mikä siinä? Hei, olkaa hereillä, 6 aikaan pistetään illalla homma käyntiin, käykää ennakkoa tarkistamassa. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa ja ottakaa tarjouksista ilo irti. Hyvää päivänjatkoa. Jep, sommaro.